Mitkä fiilikset tansseista jäi? Hyvät, tosi hyvät. Jännittikö esiintyminen? Joo. Vähän sen Alkujännitystä. Kuinka kauan olette tanssineet yhdessä? Tää on eka vuosi niinku tällä Tällä aiemmin ollut muitakin. Mutta ollaan me aina oltu kaikki vähän samoissa ryhmissä. Mikä tanssimisessa on parasta teidän mielestä? Esiintyminen. esiintyminen. Mikä olisi teidän unelmien paikka tanssia? Joku, missä on tosi iso lava. Niin. Ja paljon yleisöä. Niin, ja sitten semmoset hyvät valot. Niin, isot valot. Niin. Ja sitten, että olisi hyvä porukka, jos se olisi. Niin. Pitäisikö tämän kaltaisia tapahtumia järjestää useamminkin? Joo. Se väjää sun hiuksesi punaisella ja eput laulaa älä mene niet. Menet tai et, silti sydämeni viet. Miltä tuntui, kun kuulitte jatkoon pääsystä? No, ihan älyttömän kivalta. Että oli aluksi silleen, ne kommentit oli sellaista, että ei oikein osannut tietää, että pääseekö vai ei, mutta sitten tuli hyvä fiilis. Aiotteko tehdä jotain toisin esityksen suhteen? No, ainahan sitä voi ilmaissua enemmän ja Että niitä tuomareiden kommentteja, niin niihin otetaan huomioon ja paremmin. Kuinka kauan työ olette tanssinut yhdessä porukkana? meidän ryhmä. Ollaanko me oltu 7? 7-8 vuotta. Mikä on teidän mielestä parasta tässä tanssimisessa? Kaverit.
Porukassa tekeminen ja pääsee hirveästi matkoille tällä myötä. Pitäisikö tämän kaltaisia tapahtumia järjestää useamminkin tulevaisuudessa? No kyllä mielellään. Eikö sitä ole 3 vuoden välein vai 4 vuoden? Myös se on aika pitkä aika siinä välissä. Mikä on ollut mieleenpainuvin asia tältä päivältä? Varmaan nuo esitykset. Ja siitä, että ollaan selvitty niistä vaikka vastoinkäymisiä ollut. Olisiko teillä jonkinlaisia terveisiä noille tanssin harrastuksesta haaveileville? No, kannattaa lähteä. Että vanhanakin voi aloittaa. Niin, ja tässä saa kuitenkin itselle aika paljon ja mä oon kivaa. Keitä te ootte ja mistä päin tulette? No, me tullaan tuolta Kuopion yhteiskoulun musiikkilukiosta, tanssilinjalta. Minä olen Riikka, Noora, Jennika, Viivi, Annika. Miltä tuntui, kun kuulitte jatkoon pääsystä? Taisi olla muuta. Siis itse asiassa ei ehkä ihan tajuttu sitä. Ai meneekö me sinne illan esitykseen vai mitenköhän? Tampereelle, joo. Että hyvältä nyt tuntui. Ihan hullun mahtavalta. Hullulta. Entäs millä fiiliksillä tulevaan kisaan? Täysillä. Jännittää. Kyllä. Ihan huippua. Mahtavilla fiiliksillä. Kyllä. Aiotteko tehdä jotain toisin teidän esityksen suhteen jatkossa? No, vielä lisää tunnetta peliin ja sitten jotain pieniä säädöksiä silleen tilan suhteen ja paikkojen suhteen, mutta ei hirveästi muuta. Mikä on teidän mielestä parasta tässä tanssimisessa? No, se on semmonen, ainakin minulle, semmonen intohimo. Ja siis kun on tehnyt sitä ihan niinku siitä lähtien kun muistaa, niin ei sitä niinku ilman osais olla. Se on vähän niinku, niin. Se vähän niinku pitää elämän kasassa oikeesti. Mikä oli mieleenpainuvin asia tältä päivältä? Voitto! Ei, on sitä ihan reissu. Hyvä porukka, ihan loista porukka. Että pääsee jonnekin vähän niinku tuulettumaan vähäksi aikaa. Niin, tämä on niin erilaista, kun ei ole kilpailu sillä aikaa. Se meni ylipäätään koko juttu on jäänyt. Pitäisikö tämän kaltaisia tapahtumia järjestää useamminkin? Ehdottomasti. Kyllä. Olisiko teillä mitään semmoisia terveisiä tanssin harrastuksesta haaveiliville? No, Kannattaa aloittaa ikinä jo liian myöhäistä nimimerkillä. Tässä pari vuotta vasta tanssinut. Että... joo, ihan tunteella, palolla, täysillä. Tanssikaa ihmiset. Thank you.